kuvista välittyy jotain. Mä sanoin, että minä juon nyt kahvia. Minä en ole ollut missään tekemisissä sen asian kanssa, jota toimittaja kysyi, niin mulla ei ole myöskään nyt siihen mitään sanottavaa. No, jos teidän pitäisi nyt päättää, että on asetettu presidentti. Sovitaan nyt, että mä juon nyt kahvia. Kun on kerran tästä asiasta nyt sopittu, näin lähdetty, niin silloin lähdetään kanssa.